Tervetuloa taas mukaan syväluotaukseen. Meillä on tänään aiheena potilaan oikeudet Suomessa. Tämä onkin meidän sosiaalilääketieteitä käsittelevän sarjan 4. osa, ja tämä potilaan asema, se koskettaa ihan jokaista meistä jossain vaiheessa. Oli sitten kyseessä opinnot, työ tai ihan oma potilaskokemus. Käydään siis läpi, mitä se potilaslaki, eli laki potilaan asemasta ja oikeuksista, ihan käytännössä tarkoittaa. Mitkä ne tärkeimmät pointtit on? Lähdetään ihan perusjutuista liikkeelle. Mitkä ne kaikkein keskeisimmät oikeudet on, jotka laki takaa? Joo, no siis ihan keskiössä on oikeastaan 3 tämmöistä kivijalkaa. Eli oikeus hyvään hoitoon ja kohteluun ilman mitään syrjintää. Sitten oikeus saada tietoa, siis sellaista ymmärrettävää tietoa omasta terveydentilasta ja hoidosta. Ja 3. tosi vahva itsemääräämisoikeus. Laki painottaa nimenomaan tätä yhdenvertaisuutta. Eli hoitoa pitää saada tasapuolisesti ja potilaan ihmisarvoa, vakaumusta, yksityisyyttä, niitä täytyy kunnioittaa. Ja mahdollisuuksien mukaan pitäisi huomioida myös äidinkieli ja kulttuuri. Tämä on tosi keskeistä. Joo, tuo hyvä hoito on tietysti se ykkösasia, mutta usein kuulee sitä huolta, että pääseekö hoitoon ajallaan. Tässä kohtaa tulee varmaan se hoitotakuu kuvaan, eikö niin? Juuri näin, aivan. Hoitotakuu asettaa ihan sitovat aikarajat sille hoitoon pääsylle. Nythän syyskuusta 2023 alkaen perusterveydenhuollossa, eli vaikka terveyskeskuksessa, niin siihen sun yhteydenottoon pitää reagoida ja hoidon tarve arvioida jo samana arkipäivänä. Samana päivänä, okei. Joo. Ja itse hoitoon pitäisi päästä viimeistään 14 vuorokauden kuluessa siitä arvioinnista. Selvä. Suun terveydenhuollossa raja on vähän pidempi, 4 kuukautta, ja erikoissairaanhoidossa taas arviointiin 3 viikkoa ja hoitoon 6 kuukautta. Ja sitten vielä lasten ja nuorten mielenterveyspalveluissa, siellä se raja on 3 kuukautta. Toki näiden aikojen toteutuminen se on jatkuva haaste siellä kentällä. Ymmärrän. Selvä juttu. Mennään sitten siihen itsemääräämisoikeuteen. Se kuulostaa niin kuin todella vahvalta oikeudelta. Mitä kaikkea se oikein kattaa? Joo, se on vahva. Pohjimmiltaan se tarkoittaa sitä, että kaikki hoito perustuu yhteisymmärtämiseen, siis sun ja hoitavan tahon välillä. Eli jos sä olet päätöksentekokykyinen, sä voit kieltäytyä ehdotetusta hoidosta. Ai ihan mistä vaan hoidosta? Kyllä, vaikka se olisi lääketieteellisesti perusteltua tai jopa henkeä pelastavaa. Tärkeintä on, että sä ymmärrät ne seuraukset, mitä siitä kieltäytymisestä voi tulla. Tämä on jo todella merkittävä oikeus. Tähän liittyy myös se DNR-päätös, eli elvytyskielto. Sehän on osa tätä samaa oikeutta. Sen tavoitteena on turvata hyvä elämänlaatu loppuun asti. No sitten jos potilas ei itse pysty päättämään, on vaikka tajuton, niin häntä hoidetaan sen oletetun tahdon mukaan. Tai jos sitä ei tiedetä, niin sitten sen mukaan, mikä on hänen etunsa mukaista. Ja tässä se terveys- ja hoitosuunnitelma on tosi tärkeä työkalu. Se auttaa varmistamaan tätä ja osallistamaan potilasta. Joo, tuo on kyllä siis todella perustavanlaatuinen periaate. Entäs sitten se tiedonsaantioikeus? Miten se käytännössä toimii? Miten voidaan varmistaa, että potilas oikeasti ymmärtää ne asiat? No, sulla on siis oikeus saada selvää ja ymmärrettävää tietoa omasta terveydentilasta, eri hoitovaihtoehdoista, niiden vaikutuksista ja riskeistä. Ja tämän tiedon pitäisi tulla sulle oma-aloitteisesti niin, että sä voit oikeasti osallistua niihin sua koskeviin päätöksiin. Eli ei tarvitse itse aina kysyä kaikkea. Ei. Lähtökohtaisesti. Lisäksi sulla on oikeus tarkistaa omat potilasasiakirjat ja pyytää, jos siellä on virheellistä tietoa, niin sen korjaamista. Mutta on toki poikkeuksiakin. Tietoa ei tarvitse antaa, jos sä itse sanot, että et halua sitä, tai jos se tieto voisi aiheuttaa vakavaa vaaraa sun tai jonkun muun hengelle tai terveydelle. Aha, okei. Mutta tämmöinen poikkeus pitää aina perustella hyvin ja kirjata ylös. Selvä. No sitten yksi ryhmä, joka usein herättää kysymyksiä, on alaikäiset. Miten laki ottaa huomioon heidän oikeuksiansa?
Joo, tämä onkin hyvä kysymys. Laki punnistaa sen, että lapsen ja nuoren kyky päättää omista asioistaan, se kehittyy iän ja kypsyyden myötä. Eli jos terveydenhuollon ammattilainen arvioi, että alaikäinen on, ikänsä ja kehitystasonsa nähden riittävän kypsä päättämään hoidostaan, niin se hoito toteutetaan yhteisymmärryksessä hänen kanssaan. Ihan hänen itsensä kanssa. Kyllä. Ja silloin tällä alaikäisellä on myös oikeus kieltää hoitoon liittyvien tietojen antaminen huoltajilleen, ja ammattilaista sitoo silloin salassapitovelvollisuus myös suhteessa vanhempiin tai huoltajiin. Okei, tuo on tärkeä tieto. Joo, mutta jos taas alaikäinen ei ole vielä kypsä päättämään, niin sitten päätökset tehdään yhdessä huoltajan tai muun laillisen edustajan kanssa. Mutta tärkeää on muistaa, ettei huoltajakaan voi kieltää sellaista välttämätöntä hoitoa, joka tarvitaan hengenvaaran torjumiseksi. Joo, tuo on loogista. Hyvä tietää nämä rajat. No, mitä sitten voi tehdä, jos kokee, että omia oikeuksia ei ole kunnioitettu tai on tullut jotenkin väärin kohdelluksi? Joo, no jos on tyytymätön saamaansa hoitoon tai kohteluun, niin se ihan ensimmäinen askel on usein tehdä muistutus. Se tehdään suoraan sen hoitopaikan vastaavalle johtajalle. Selvä, eli ihan sinne yksikköön itseensä. Juuri niin. Toinen vaihtoehto on sitten tehdä kantelu valvovalle viranomaiselle, eli aluehallintovirastolle, AaVille tai sitten valtakunnalliselle Valviralle. Ja sitten on vielä todella tärkeä apu olemassa, potilasasiavastaava. Aivan, heistä kuulee usein. Joo, heitä toimii jokaisessa terveydenhuollon yksikössä. Se on puolueeton taho, joka neuvoo ja auttaa potilaita just näissä oikeuksiin liittyvissä jutuissa. Ja voi auttaa vaikka sen muistutuksen tai kantelun tekemisessä. Ja tietysti potilastieteen salassapito, se on ihan ehdoton periaate. Ja sen käsittelyä valvotaan tarkasti. Okei, selvä homma. Eli käytiin läpi nyt aika monta tärkeää asiaa. Oikeus hyvään ja oikea-aikaiseen hoitoon, se hoitotakuu siinä apuna. Sitten se oikeus saada ymmärrettävää tietoa ja vahva itsemääräämisoikeus, joka koskee myös kypsiä alaikäisiä tiettyin ehdoin. Ja lisäksi on selkeät kanavat, miten voi puuttua epäkohtiin ja siinä potilasasia vastaava auttaa. Tavoitteena on siis selkeästi vahvistaa potilaan asemaa ja osallistumista omaan hoitonsa. Juuri näin. Ja tämä herättääkin tärkeän jatkokysymyksen sinulle kuulijalle pohdittavaksi. Kun nyt tiedät nämä oikeudet vähän paremmin, niin miten voisit itse toimia terveydenhuollon tilanteissa entistä aktiivisemmin? Miten voisit varmistaa ehkä jo ennalta, että sun ääntä kuullaan ja oikeuksiasi kunnioitetaan jo ennen kuin niitä mahdollisia ongelmia edes syntyy? Kiitos paljon, että olit mukana tässä perehdytyksessä potilaan oikeuksiin. Jos tällainen sosiaalilääketieteellinen sisältö kiinnostaa laajemmin, ehkä valmistaudut vaikka lääkärin laillistumiskokeeseen tai muuten vaan aihepiiri on lähellä sydäntä, niin voit harkita meidän lääkäreille soittolistan ja YouTube-kanavan tilaamista. Sieltä löytyy lisää tämän tyyppistä sisältöä. Kaikkia hyvää sinulle.